hyvää huomenta ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Me käytiin äsken Aaran kanssa neuvolassa ja Tuomas ja Emil on tällä hetkellä magneettikuvauksessa sairaalassa. Emilillä otetaan magneettikuva ihan tämän kehitysjuttujen takia. Mutta Aara on kasvanut ihan sika hyvin. Se oli 69 senttiä pitkä ja 8 kiloa. Eli tosi pitkä ja iso tyttö. Ja nyt me ollaan tässä Lidlin pihassa, me mennään käymään ruokakaupassa ennen kuin sit mun täytyy ainakaan mennä kotiin. Ja Aaron nyt varmaan nukkuu päiväunet samalla kun mä editoin eilisen päivän vlogin valmiiksi. Et semmoista. Tänään sataa lunta, on tosi ihana talvinen sää ja ihan superkivaa vaihtelua välillä, että näinkin päin. Ja musta tuntuu, että tää lumi ja tää lumisade tekee mut ihan super iloiseksi. Kohta päästään kotiin. Joo. Otetaan kirjamatka ja käydään viemässä se. Kauppaostosten esittely. Samalla kun mä puran nää kauppakassit. Tässä on noin viikon, vähän alle viikon ostokset. Lihaa, kalaa ja kanaa meillä on pakastimessa vielä. Niin ihan hirveästi niitä ei tarvinnut. Mutta täällä on kananmunia. Sitten on Emilille viikonlopuksi porkkananaksuja. Kirsikkatomaatteja. Sitten toinen rasia kananmunia. Sitten Emilille mä ostin kaurajukurtteja. 4 kappaletta. Ja sitten täällä on Tuomakselle rahkoja. Näitä on 6 kappaletta täällä kaiken kaikkiaan. Sitten meillä oli vähän mausteetkin finaalissa, niin täällä on jauhelihamaustetta. Sitten on kauraruokakermoja. 3 kappaletta joululaatikoihin, mitä mä nyt teen. Ja sitten on Emilille vielä joulukalenterin luukkuihin tällaisia Lidlin hedelmäpatukoita. Sitten on yksi kurkku. Sitten tämän lisäksi mä ostin Lidlistä kinkku savusuikaleita tarjouksesta meille pakastimeen. Aaran kosteuspyyhkeitä. Tuomakselle jogurtin. 2 pussia täysjyvä makaronia. Valkosipulin ja sipuleita. Tuomakselle 2 maitoa. Ja Emilille 2 maitoa. Sitten ison nipun banaaneja. Noit meillä menee tosi paljon smoothieidenkin seassa. Tän iso salaattikerä. Ja vitsit, jouluomenoita on tullut kauppoihin. Mä oon ihan sika innoissani. Nää mun mielestä maistuu ihan parhailta ikinä. Niin näitä on täällä 3. Sitten sen lisäksi kahvipaketin. Aadalle muutamia soseita. En ottanut ihan hirveästi soseita Aaralle, koska mä teen aika paljon itse. Varsinkin nyt kun on välineet tehdä itse. Samoin kuin sit hedelmäpilkki. 3 tölkkiä tomaattimurskaa. Ihan sitä maustamatonta. Sitten sitruunoita pussi. Nyt mulla alkaa taas tekemään niin kuin lämmintä sitruunavettä tällä talvella. Sitten 2 jättibataattia. Noin hyvin soseissa, mut sit ihan bataatti ranskalaisetkin on tosi hyvin, kun tekee uunissa ilman öljyä. Ja sitten mä oon isot... No joo, äiti tulee yhä juut. Pussin perunoita. No niin, äiti antaa sulle. Mä ostin paprikajauhetta. Lihaliemikuutioita. Valkosipulijauhetta. Biopusseja. Ja tää on ihan best smoothien seassa niinku kaurajogurtin päällä. Siis maustamattoman härkäpapu mysli. Ihan sika hyvää. Sit keittiösieniä. Pesuaine. Ja sitten Aadalle
mä en tiedä mikä siinä on, mutta Aaralla sattui mahaan, kun mä tein itse kaurapuuroa. Mä en tiedä haudutinko mistä tarpeeksi kauan. Mut nyt mä oon ostanut sille näitä Valion Onni, Viljaisa, Vadelma ja Mustikkapuuroja. Näissä ei ole maitoa. Aika lailla kaikissa muissa onnipuuroissa on. Niin näitä on nyt annettu, kun se syö yksi kolmasosa purkin vaan niin kuin aamuisin. Niin näitä ei vielä ihan hirveästi mene. Ja nyt kun on maitoaltistus, niin mä en saa antaa Aarolle mitään uutta. Eli mä en voi esimerkiksi kokeilla itse tehtyä puuroa vielä. Niin nää on nyt sit sen ajalle. Ja näitä on muutama. Sitten mä ostin hunajasiipiä. Tuomas tykkää tosi paljon kaikista siipistä ja horneteista ja tällaisista. Niin nämä. Ja sitten kauramaito kahvin sekaan. Mä oon yrittänyt nyt vähentää kahvinkin juontia. Mä tänään kello on jo 2 ja mä en oo juonut yhden yhtäkään mukillista niin kun kofeiinipitoista juomaa. En teetä, en kahvien mitään. Kohti keitän. Ja sitten vielä 2 pilttiä Aaralle. Mä oon aika yksitoikkoisella niin kun osalla Aaran kanssa, koska se ei hirveästi saa syödä vielä mitään. Tai niin kun, se ei saa nyt maistaa uusia asioita ja me päästiin just siihen maistelukohtaan. Et nyt ainut sormiruoka on banaani ja ainoat sosiaat on porkkana peruna ja sitten kasvikset ja broileri. Ja sitten toi puuro. Et maissia ja bataattia se on maistanut, niin onneksi tänään sit voi antaa jotain muutakin kuin porkkana ja perunaa. Nam! Lounasta. Niin. Voi Tuomas, Raukka oli unohtanut aamulla kotiin niinku eväänsä, mitkä sen piti ottaa mukaan. Ja kello on nyt vasta niinku, tai kello on nyt jo 3 ja se ei syönyt koko päivänä yhtään mitään. Sanoin sillä, että käyn nyt edes hakee jotain sieltä automaatista, vaikka pähkinäpussi, minkä syö. Nyt kun ei ole himassa ja mä oon allergin pähkinöille. Mut sillä ei ole mitään väliä, kun se pystyy pesemään hampaat sit kun se tulee kotiin. Niin. Se ei ole kenenkään sellaisenkaan tällä hetkellä, kuka olisi allergiin pähkinöille. Ja se olisi siitä vähän energiaa, että jaksaa nyt sit himaan, että saa syödä sit täällä. Et nyt mulla on safkat tulos hellalla, että saa sitten ruokaa heti, kun tulee kotiin. Ja mä oottelen, että pikkutitsi vähän rauhoittuisi ja kävisi nukkumaan, että mä pääsin editoimaan eilisen päivän vlogia.